No niin. Kerkes perkele käsiä. Se on heti. Joo. Okei. Yes. Teillä tulemasta rastille on kysyttävää. 4 peltiä, pahvit tästä näin ja sitten tuolta aukosta pellit ja seuraavaa ja aukosta pellit. Joo. Ja kannun mukaan. Joo. Yes. Voit ottaa tähtäinkuva. Sulla on sivupuniksessa olisi vielä hattu päällä. No en mä sitä tarvi. Joo. Yes. Kaikilla on kuulonäkö suojattu. Lipas kiinni, että lataa varmista. Ja aloitusasento. Kun ampuja valmis. Valmis. Huomio! Osu! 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 Lopettanut lipas irti.